Mulla ei vaan niinku riitä sanoja. Tää on siis aivan siis järjetöntä. Mitenkä tämmöstä edes voisi tapahtua, eli... Te tyypit ootte vaan niin mahtavia. Te ette ehkä itestään tajuakaan ehkä niinku sillä mielessä, että miten niinku mahtavia ja niinku upeita sankareita te ootte mun silmissä, että te... Ette varsinkaan varmaan uudet, ette ehkä siitä tiedä sitä, että jos te ette ole aikaisemmin kahtonut mun aikaisempia näitä tilaajavideoita, niin te ette usko, miten paljon tämä merkitsee mulle. Te ette ikinä uskokaan, miten paljon jokainen niin kuin milestone, kun mä niin kuin päädyn jonnekin milestoneen paljon aikaisemmin kuin mitä mä oon aikaisemmin edes ajatellut, niin se... Mä en tiedä tunnetta parempaa. Mulla ei ole niinku minkäänlaista käsitystä, miten teitä niinku nyt tulee taas, niinku mistä niinku mä käytin täällä Twitterissä yhtenä hashtagina yhdessä twiitissä, ja sit mä niinku sanoin yhdessä kommenteissakin, että mistä näitä tänne tulee, että mistä tää yhtäkkinen niinku systeemi tulee, että ihmisiä tulee tänne mun kanavalle, ja niinku, että mikä ihmettömän systeemi, että why? Että kun mä niinku... Okei, statistiikkojen puolesta tää on aivan järjettömän siistiä mulle itelleni, koska ensinnäkin tammikuu ei olisi vielä ohi vuodesta 2016. Ja me ollaan kasvatettu meidän kanavaa niinku 50% siitä, mitä me koko viime vuosi kasvettiin. Okei? Me viime vuonna kasvettiin vähän yli 200 tilaajaa. Se oli niinku vähän yli silleen, se oli jotain 205 tai 206, jotain muuta. En nyt muista tarkalleen, niinku, että paljon se oli se, niinku se verrannen luku. Mutta nyt tasan kuukaus siitä, kun mä oon saanut 400 tilaajaa täyteen. Me kasvettiin niinku 100 ihmisellä. Ja mä tiedän yhden asian, yksi asia, missä se johtuu. Toinen asia on se, että kiitos ihanan Terry Place, joka antoi mulle shoutoutin hänen 2000 tilaajan niin kuin Q&A semmosessa niin kuin ilmoitusvideossaan. Terry on oikeasti tosi ihana tyyppi. Et jos te, jotka olette tältä kanavalta, niin käykää Terille heittämässä tilaus ja käykää tukemassa häntä. Hän on oikeasti superihana ihminen ja en oo siis hänen kanssa vielä tosi paljon jutellut. Se on muuttuvassa lähipäivänä, että mä tuun juttelemaan hänen kanssaan, mutta hän on tosi ihana tyyppi ollut ja hän tekee tosi tosi laadukkaita videoita verrattuna mitä mä teen niinku silleen. Niin käykää hänelle heittämässä siis tilaus, koska hän antoi shoutoutin mulle yhdessä videossa ja se boostas mua tosi paljon. Että mä nyt, musta tuntuu, että mä en oo ansannut teitä. Musta tuntuu, että mä en oo niinkun, mä en oo teidän arvonen. Te, jotka olette tullut Terry Place-kanavalta niinku tänne. Musta tuntuu siltä. Siis en mä tiedä, että niinku... Tää siis kuulostaa sinällään aika kauhealle, että musta tuntuu, että mä syytän teitä, että te olette tullut mun kanavalle sille, että ei, älkää tulko. Vaikka mä tietääkseni sanon sitä aika useasti, että... Niinku, että mun kanavalle niinku sille, että... Niinku, että miksi... Niinku just se, että niinku mistä näitä tulee, on just se, että niinku, että kun mä en oikein ymmärrä, että millä tasolla... Mä niinku nousen ylöspäin, että millä tasolla mä niinku nostan itseäni siihen, että mulle tulee lisää tilaajia. Niin se niinku aina häkellyttää. Se aina häkellyttää. Ja musta tuntuu, että mä en enää kohta pysty näissä mun tilausvideossa enää sanomaan mitään, että niinku miten paljon mä kiitän teitä jokaisesta tästä niinku hetkestä ja tilaisuudesta, mitä te pystyt mulle antamaan, että niin kun, esimerkiksi nyt viime aikoinahan mulla on ollut tosi paljon niin kun sitä, että mä oon niin kun ladannut 2 videota per päivä. Ja se johtuu myös siitä, että totta kai tässä oli talviloma, mulla oli paljon aikaa niin kun nauhoittaa videota vähän niin kun talteen. Mutta se on myös siinä, että mä oon myös tehnyt jälkeenpäin videoita, jotka mä haluan sitten ladata niin kun melkein heti, koska musta tuntuu, että jees, mä haluan vaan mahdollisimman paljon sisältöä teille, mä haluan vaan niin kun heittää sitä teille niin, kun niin kovalla tahdilla, kun mä vaan pystyn. Mutta kun se ei valitettavasti tule pysymään, joka mua niin paljon häirittää ja harmittaa, koska mä en haluais niinkun... Mä en haluais niinkun... Jotkut saattaa, että mä luovutan, että niinku mulla riittäisi aikaa niinku tehdä enemmän videoita per päivässä kuin vaan yksi, mutta se ei oo totta. Mulla ei riitä aika senkin takia, koska mä oon opiskelija ja tämmöstä, niin se aika vaan ei riitä. Mutta...
niin kuin se boosti, mikä niin kuin nytkin, just tämä esimerkiksi, just tämänkin tilaajavideon on tärkeä siinä mielessä, että meillä on 5000, niin kuin 0,5, niin kuin K, niin kuin ne sanoo kaikki, että 1K on 1000, niin me ollaan niin kuin puolessa välissä 1000 tilaajaa. Ja se on silleen, että mä en todennäköisesti ikinä pääse sinne. Että niinku mä en ikinä näe itteni siellä. Mä en halua katsoa itseäni sinne niinku tyyliin, että joo, meillä on 1000 tilaajaa 2016 loppuun niinku saakka. Totta kai on hyvä olla niinku tavoitteita ja tämmösiä, mutta mä en halua pitää itselleni liian isoja tavoitteita, koska se niinku, se saattaa heittää mun ajatusmaailman ihan väärälle kantille. Että mä en halua niinku saada, niin kun mä sanoin viime Mario Maker-videossa just sitä, että mä en halua sitä, että niin kun ihmiset tulee tänne kanavalle, että he näkee tyyliin jonkun yhden, niin kun, yksi joku, esimerkiksi yksi vaikka video, niin he tulee sen takia. Totta kai se on tosi kiva, ja tosi oikeasti arvostin, jos te tilaatte yhden videon perusteella, koska se on niin kun isointa, mitä te voitte tehdä mulle, että kun tilaatte mun kanavaa ja te olette edes kahtunut sen yhden videon. Ette ehkä edes kokonaan, ei tarvii tietenkään kahtua koko video kokonaan, mutta te olette sen verran välittänyt siitä videosta, että te olette painanut sitä punaista tilaa-nappia. Se on niin kun se, mitä mä niin kun pidän semmosena niin kun mä nytkin taas niin kun ajattelen sitä tilannetta, että joku niinku oikeesti katsoi joku mun video niinku Let's Play. Sekin on niinku, se on aika semmonen niinku, se on niinku semmonen vähän niinku juttu täällä YouTubessa, että se on niinku, sillä tavalla on tosi vaikea tulla nähdyks, you know. Mutta jollain tasolla mä oon niinku tullu näkyviin. Mä oon tullu näkyviin niinku teille. Ja se on niinku, että te niinku välitätte sen verran, että painatte sen tilanapin, vaikka te olette kahtanut yksi video tai 10. Mutta silti niinku, te toivottavasti haluatte nähdä lisää, koska mä haluan todellakin haluaa tää lisää. Sori, mä en tiedä mistä tuli, mutta musta tuntuu vaan niin ihanalle, kun mä rupesin ajattelemaan sen niinku senaarion päässä, että niinku joku teistä niinku on kahtanut joku videon tässä, että silleen, että hei, niinku, tossa on Let's Play, mitähän tää tekee, niin sit tota, sit mä vaan ajatellut sen, että niinku, ja sit se on ajatellut, että hei, tää on hyvä video. Tilaa tän tyypin. Se on niinku, se on niinku, kiitos. Mä sanon sitä liikaa. Ja mä varmaan tuun sanomaan sitä jatkossakin aivan liikaa. Mutta te ootte edelleenkin se voima ja se motivaatio niinku niistä kahdesta videosta, mistä mä puhun aikaisemmin, niinku per päivässä. Niin täys syynä on se, miksi mä oon pystynyt laittamaan 2 videota per päivässä. On ollut just se, että niin kun teitä on tullut niin iso määrä tänne mun kanavalle. En saa, ei mun kanavalle, vaan meidän kanavalle. Tää kanava on yhtä lailla teidän kuin mun. Ilman teitä mulla ei olisi kanavaa. Ilman teitä niin kun mulla ei olisi minkäänlaista niin kun motivaatiota puskea videoita eteenpäin. Niin se on niinku se yksi pääsyy, miksi mä oon pystynyt puskemaan niinkin paljon videoita nytten. Ja mä oon niin paljon häiritteessä, että mä en pysty sitä toteuttaa jatkossa, koska mulla ei riitä aika. Mä oon pahoillani. Mä oon pahoillani niitä, jotka ajattelee, että mä teen 2 videota per päivässä. Ja sekin on niinku just vähän huijausta ollut nyt viime aikoina, että mä teen 2 videota per päivässä. Niille, jotka on esimerkiksi uusia tilaajia. He luulee, että mä teen 2 videota aina per päivässä. Mä en pysty siihen. Mun aika ja ei niinku riitä. Mun pitää hoitaa kaikkia niinku juttuja. Mun pitää hoitaa kaikkia tärkeitä asioita. Sitten mun pitää käydä koulussa, mun pitää opiskella, mun pitää käydä töissä. Tää on siis mun harrastus. Niin mä haluaisin tehdä sille. Mä haluaisin tehdä 2 videota per päivässä. Se olisi niinku se mun ideaali niinku latausajoitus. Ja se, mitä mä oon tehnyt, aina 8:00 aamulla ja 1:00 päivällä. Mä vaan pystyn. Että toivottavasti te, jotka olette uusia, niin kun, antakaa anteeksi. Te ootte saattanut käsittää väärin mun videoista, että mä teen 2 videota per päivässä. Mä en vaan jatko sitä pysty tekemään. Joskus niitä tulee 2 päivässä, joskus niitä tulee vaan 1 päivässä, joten
Toivottavasti niinku tuutte pysymään tällä kanavalla ja toivottavasti pidätte hauskaa. Tulkee pitämään tänne hauskaa, älkääkä tulko mitään muuta tekemään, koska mä teen videoita vaan hauskuuden takia. Mä teen videoita vaan sen takia, että niinku meillä kaikilla, jotka niinku ollaan tässä yhteyksissä tämän webkameran välityksellä, niin meillä olisi hauskaa. Meillä on niinku hauskaa yhdessä videopelien kanssa, ja niinku musta joka kerta tuntuu, kun mä niinku nauhoitan videon, niin mä ajattelen aina, että niinku te ootte vähän niinku mun takana, niinku sohvalla tyyliin, tai niinku just semmosen niinku huoneessa pelaamassa mun kanssa, koska se niinku on semmonen fiilis, mitä mä en saa ikinä niinku pois. Mä aina ajattelen teidät tänne, että te ootte täällä mun huoneessa samaan aikaan, vaikka se ei oo todellakaan todellista tietenkään. Ja se saattaa kuulostaa, että mä oon psykopaatti, kun mä ajattelen ihmisiä niinku mun selän toksille, että tuolla on, tuolla se ihminen, tuolla se tomppa on, ja tossa on ilmiselvästi se Saara, ja sitten ui vitsi, tuolla on se Ville, niinku en mä oo hullu sillä mielessä, mutta niinku mä ajattelen teitä sen takia, koska mitä enemmän niinku teitä on tullut tänne kanavalle, sitä enemmän niin mun on vaikeampi hahmottaa sitä numeroa, niin mä pyrin pitämään sen semmoisen, että mä ymmärrän sen luvun, mitä mä näen mun kanavan niinku siinä tilaajamäärässä. Mä haluan pyrkiä siihen, että mä saan piettyä sen niinku realiteetin tässä kiinni. Ja se auttaa siihen, että mä ajattelen, että te aina mukana, koska niin pitkään kun mä pystyn ajattelemaan, että te olette niin täällä mun messissä tässä jokaisessa videossa täällä mun selän takana tai niin kuin, täällä niin kuin, siinä tavalla niin kuin huoneessa, niin mä tiedän, että te tuette mua, mä tiedän, että te tuette meidän kanavaa tässä meidän matkassa niin kuin täällä YouTubessa, ja mä tiedän, että niin kuin, te olette kaikki ihmisiä. Te ette ole vaan numeroita, te olette ihmisiä, te olette niin ihania persoonia jokainen. Aivan ihan samaa, mitä kukaan teille sanoo, niin kuin, että sä, niin kuin, ihan sama mitä niin kuin, joku sanoo pahaa sulle. Älä kuuntele, mulle on sanottu pahaa tästä, kun mä teen tätä YouTubettamista. Mulle on sanottu, että mä oon huono tässä. Mulle on sanottu, että mä oon ruma. Mulle on sanottu, että mä oon idiootti. Taas se on ihan... Mä otan sen nykyään kohteliaisuutena, mutta niinku sille aikaisemmin pahalla tavalla. Ja mulle on sanottu, että mä oon tyhmä, mä oon läski, mä oon typerän näköinen, mä oon niinku ihan siis maasta taivaaseen niinku mun nauru ärsyttävä, mun ääni on ärsyttävä. Älkää antako niitten ottaa ihteenne. Kahtokaa mua. Mä rupesin tekemään tätä vaan harrastuksena ja nyt meitä on yli 500 täällä meidän kanavalla. Haaveet voi toteutua. Sun vaan pitää tehdä töitä niitä eteen. Ja mä pystyn, ja mä tiedän, teis jokainen pystyy toteuttaa se unelma. Älkääkä epäröikö aloittaa sitä. Aloittakaa se nyt. Koska niin mäkin päätin, että mä rupeetan YouTubettamaan. Mä lähdin sille matkalle, mä otin sen askeleen. Kulutin paljon rahaa, valitettavasti tämä harrastus vaatii sen. Mutta tässä me ollaan. Meitä on iso perhe täällä. Ja me kaikki tykätään toisistamme. Ja me rakastetaan toisiamme. Mä toivon, että se ei ikinä käänny toisinpäin. Että... Niinku... Te rupeatte tappelemaan keskenään. Älkää ikinä. Koska jos te rupeatte tappelemaan keskenään, niin sit mun kanavan tarkoitus on vähän niinku kadonnut. Mä haluan, että me tullaan tänne pidetään hauskaa yhdessä, okei? Okay? Joten seuraavan kertaan. Seuraava tavoite on 600. Jos me joskus sinne ikinä päästäänkään. Mutta kiitos kun katsoitte. Ja sori toi avautuminen tuossa. Te ootte vaan ihania. Ja edelleenkin, muistakaa pysyä oikein kauneena ja nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!